Katsotaan nyt uuden ALV-koodin perustaminen Directoon ja sen käyttöönotto robotin avulla. Eli ALV-koodithan löytyvät täältä asetukset ja kirjanpito ja ALV-koodit. Nyt kun lähdemme perustamaan uutta 25,5% koodia, niin suosittelen vahvasti, että käytämme pohjana tuota 24% koodia. Lisäksi tulee huomata, että uusi ALV-koodi pitää olla listassa seuraava, eli täällä minulla suurin demojärjestelmään nyt perustettu ALV-koodi on numeroltaan 29, joten uusi koodi, jonka perustan, pitää olla 30. Eli toimitaan nyt niin, että avaan täältä nyt tämän edellisen 24% koodin, joka tässä järjestelmässä on nyt ALV-koodi 17. Avaan koodin ja painan täältä luo kopio. Ja kuten kävimme läpi, niin koodi pitää olla numeroltaan 30. Annan koodille nimen ALV 25 ja puoli prosenttia. Alviprosenttihan on siis 25,5 ja nämä loput asetukset niin annan nyt sitten olla samalla tavalla. Painan täältä tallenna. Näin, ja nyt kun menen takaisin, niin näen, että uusi ALV-koodi 30, joka nyt siis on prosentiltaan 25,5 on luotu. Ja nyt täältä etusivulta kirjanpito- ja huoltokohdasta otan auki huollon ja sieltä välilehti tuonti ja vienti. Niin täältä löytyy nyt tämä ALV-robotti. Ja meidän vanha ALV-koodi oli siis tuo koodi 17. Ja tilalle perustimme koodin 30. Eli vanha koodi laitetaan tuohon kohtaan tietysti vanha ALV-koodi ja kohtaan uusi ALV-koodi, nimenomaan tämä uusi luotu ALV-koodi. Ja nyt lähdemme korvaamaan tätä vanhaa koodia tuolla erilaisissa asiakirjoissa. Ja kuten aikaisemmin kävimme läpi, suurimmassa osassa tilanteita on se, että ALV-koodi määräytyy tuolta tuoteryhmän kautta. Mutta otetaan varmuuden vuoksi tästä ensiksi tuotteet. Järjestelmä kysyy, haluatko varmasti päivittää. OK. Käytiin läpi ja löytyi siis 85 kappaletta tuotekortteja, joihin sinne tuotekortille oli tuo vanha ALV-koodi laitettu ja nyt se korvattiin siis koodilla 30. Eli vanha koodi 17, uusi koodi 30 ja seuraavaksi korvataan tuoteryhmät. Eli klikkaan täältä tuoteryhmät, haluatko varmasti päivittää, OK. Ja käytiin läpi ja nyt ei löytynyt yhtään tuoteryhmää, joissa olisi ollut tuo vanha koodi. Seuraavaksi asiakkaat, toimittajat, toimittajakorteilta vanhaa koodia löytyy 6 kappaletta ja päivitettiin nyt siis koodiksi 30. Ja näin voimme käydä kaikki läpi, mihin nyt sitten tuota ALV-koodia olisikin syötetty. No, löytyy itse asiassa sopimuksistakin 13 kappaletta. Directossa on mahdollista myös suoraan tiliin kytkeä tietty ALV-koodi, siis kirjanpidon tiliin. Katsotaan löytyykö sellaisia. Niitäkin löytyy 7 kappaletta. Rahoituskirjaukset. Ei löytynyt. Kululajeissa onko sinne kytketty ALV-koodia? Oli 4 kululajiin. Tiliotteiden noutoasetukset. Ja lopuksi vielä kohteet.
Näin on joka paikkaan Directoon nyt päivitetty vanhan ALV-koodin 17 tilalle koodi 30. Ja sitten tämähän johtaa nyt siihen, että myös tuotekortilla olevia myyntihintoja pitää päivittää ja hintojen päivityksessä on erilaisia vaihtoehtoja. Suurimmaksi osaksi halutaan nyt varmaan toimia niin, että varsinkin jos toimitaan business to business ympäristössä, niin halutaan varmasti toivoa niin, että ilman alvin nollahinta pysyy samana ja alvillista hintaa korotetaan. Se on tämä ensimmäinen vaihtoehto tässä. No, jos halutaan, että ALV-linen hinta pysyy samana, niin tällöinhän nyt sitten tässä tapauksessa, kun ALV nousee, niin ilman arvonlisäveroa oleva hinta halpenee. Se on tämä toinen vaihtoehto. 2 seuraavaa vaihtoehtoa on sitten hinnan muutoksia niin, että pyöristetään seuraavaan täyteen euroon. Ja täällä viimeisenä mahdollisuutena on sitten, mikäli hinnastossa on käytetty staattisia riviä, niin pystytään staattiset hinnastorivit muuttamaan niin, että arvonlisäverollinen hinta pysyy samana. No, klikkaan täältä nyt tätä ensimmäistä vaihtoehtoa, eli alvihinta pysyy samana ja arvonlisäverollinen hinta sitten nousee. Klikkaan tästä ja OK, ja nyt sieltä löytyy sitten 85 tuotetta, joihin tämä päivitys tehtiin. Näin siis saamme luotua uuden ALV-koodin ja korvattua robotin avulla vanha ALV-koodi uudella Directo-asetuksissa. Sen lisäksi robotti mahdollistaa tuotteiden hintojen uudelleen laskennan. Näin siis toimii Directo.